The Sun on tää kappale ja nää on aika kuumia jätkiä. Mä voin myöntää, että mä oon käynyt monta kertaa The Wantedin kuvia katsomassa töihin pääsen ja mä uskon, että näin on tehnyt myös Parade-niminen tyttöbändi, varsinkin silloin kun he saivat kuulla, että pääsevät samalle keikalle The Wantedin kanssa. Mutta musta tuntuu, että sen jälkeen kun toi keikka oli ohi ja he pääsivät sinne pukuhuoneeseen, niin he ei enää ajatelleet näin. We Love Pop-lehti on haastatellut The Wantedia ja Wanted on siellä paljastanut, että he tekivät aikamoisia kepposia tuolle Parade-nimiselle tyttöbändille, kun olivat ton yhtyeen kanssa samalla keikalla. Miehet pääsi jossain vaiheessa reillistymään sinne tyttöjen pukuhuoneeseen ja järjestivät siellä kaikennäköisiä yllätyksiä. Muun muassa siinä vaiheessa, kun tytöt sitten keikan jälkeen tulivat sinne pukuhuoneeseen, niin kenkiä ei löytynyt mistään. Ja se johtui siitä, että The Wantedin jätkät oli vieneet kaikki nämä kengät jääkaappiin, järjestäneet sinne kauniisen riviin ja täyttivät ne leivällä. Siis pistivät leipiä sinne kenkiin, mikä on varmaan ihan kivaa, jos kun Louboutinin kengät on täällä leipämössä, että hei kiittei, ne maksanut kuin muutaman tonnin. Ja tämän lisäksi varmasti se syy, minkä takia toi tyttöbändi ei enää The Wantedin kanssa halua missään tekemisessä olla, on se, että yksi bändin jäsenistä, Jay, kävi shais sellaisia tyttöjen vessassa ja jätti tuotoksensa sinne pönttöön lillumaan, mikä on varmaan